Ylämpää, Varjaseen Liisa Nenonen, Matti Semi, Paralla Aina Salo, Ari Häkkinen, Paralla Pekka Toivonen ja Juha Kärkkäinen ja Paralla Henkilö Olleen. Ja hyväksytään todetaan testi-ilmoitukset, todetaan tämän jälkeen läsnäolijat. Paikalla 42 valtuutettua tai varavaltuutettua. Ja todetaan kokous lailliseksi ja päätösvaltaiseksi. Pykälä 17 pöytäkirjan tarkastelun valinta. Ja siitä Paula Pulliainen ja Raija Puumalainen. Ja sitten pykälä 18 kortteleiden 21, 21.03 ja 21.06 aseman kaava. Sama keskustelu. Pykälä 19. Ohje hyväksyä aiesopimuksessa kaavanlaatuista koskevassa asiassa. Ja avaan pykälän, mutta tässä vaiheessa niin tässä on jäävyys, ja tuossa Raimakoukkalainen ilmoittikin jäävyydessä tilalle Henki Alanen, ja sitten asiaa valmistelemassa on ollut projektinsinööriä Jari Puronen, ja sitten myöskin teknijohtaja Arto Lehtunen on ilmoittanut, että asian käsittelyssä jäävy, mutta nyt on mahdollisuus kuitenkin heitä tässä kysyä tai kommentoida, jos on halutaan heitä jotakin vastauksia tai haluatteko lyhyesti kommentoida, sitten kun asian varsinainen käsittely aloitetaan, niin tämän jälkeen merkitään sitten, että ette osallistu asian käsittelyyn, jos näin sopii. Haluaako projektinsinööri Janne Kuronen kommentoida? Mutta herra puheenjohtaja, voin tehdä kansaksi nyt pitää, jos kaikki sopii pöytään meihin. No, herra puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Minulla on tilastot mukana tässä projektissa joulukuusta lähtien ja ollaan edetty siihen pisteeseen, että aiesopimuksia odotetaan. Hanke on varmaan teille tuttu, eikä ole järjestyskohtia sitä sen enempää. Jos tulee kysyttävä, niin vastaan mielellään. Mehän tehtiin lokakuussa 2011 päätös siitä, että tämä ensisijaisena vaihtoehtona selvittää tämä jätteen polttovaihto. Ja nyt kun kiertänyt maakunnat laajat, vähän yli maakunnatkin, niin vaikka näistä vastaa, että onko varkaus tosissaan tässä hankkeessa, koska teillä on vaan päätös selvittää tämä vaihtoehto. Sitä kautta on tullut oikeastaan viesti, että varkaudelta odotetaan pian päätöstä ohjeista tytäryhtiöiden myötä, mihin ollaan lähdössä. Tämä on pikkuisen herättänyt hämmennystä. Toki, tietysti meillä oli kolme vaihtoehtoa ja on edelleenkin. Eihän se, tämä on valittu nyt linjaksi ja tätä on selvitetty ja nyt ollaan tässä vaiheessa. Syynä tehdä päätös näyttää esimerkkiä, mihin ollaan menossa. Hankehan on saanut laajan tuen koko oikeastaan Itä-Suomessa. Tämä muistaa, että tämä on Pohjois-Suomen liiton TOTSU-ohjelma kirjoitettu 2010, että Parkkalan seudulle tavoitellaan jätteen polttolaitosta. Ja oikeastaan kiitoksia kaikille asianomaisille, että tämä hanke on saanut aika merkittävän rahoituksen R-rahoista, eli äkillisen rakennemuutoksen rahoista. Valtiovarainministeriö on myöntänyt useamman 100 000 hankkeen selvittelyyn. Ei tarkoita millään tapaa investointiavustuksia, vaan tähän selvittelyvaiheisiin. Lähtötilanne on tietysti muistettava, että 2016 jälkeen biohajoava jäte ajetaan jonnekin poltettavaksi. Että semmoista vaihtoehtoa ei ole, jatketaan ennalla ja peikataan jäte. Tällä hetkellä on ympäristövaikutuksia arviointi menossa. Tällainen konsultti OF tekee sitä selvitystä, ja
joka tarkoittaa sitä, että se valmistuu tämän vuoden lopussa. Ja kun ympäristövaikutukset on käyty läpi, ne tulee kahteen kertaan vielä kaikkien nähtäväksi. Ja sen jälkeen voidaan siirtyä ympäristölupaa vaiheeseen ja hakea projektille ympäristölupaa. Ollaan todennäköisesti tuolla ensi vuoden alkupuolella. Yvassa, eli siinä ympäristövaikutteen arvioinnissa on huomioitu, että kattila koko olisi 50-70 megawattia. Varmaan aika realistinen on se 50 ja 60 välillä. Nyt on viimeinen kartoitusselvitys tehty sille 53 megawattin laitoksi, joka mielee jätettä 140 tonnia vuodessa, joka tarkoittaa, että 200 tonnia tunnissa palaa siellä syntypaikkalla tuo kotitalousjätettä. Mutta jos tämä laitoskoko on tämä 153 megawattinen laitos, tarkoittaa sitä, että Kuopiossa jätekukko joutuu vielä osa jätteistä ajamaan Ouluun mahdollisesti. Kaikki ei siinä tapauksessa tähän laitokseen mahdu. On otettu huomioon sekin, ja toivotaan, että tämä järjestys säilyy edelleen, kun tehdään sen eteen töitä. Ensimmäisenä vaihtoehtoja ihmiskunnalla on jätteen synnyn ehkäisy, toinen on jätteen kierrätys, sitten tulee uusiokäyttö ja vasta neljäntenä on se energiahyötykäyttö. Tämä tarkoittaa sitä, että tavoitteena on, esimerkiksi jätekukko on ilmoittanut, että heidän tavoitteeksi pitkällä aikavälillä jätemäärä laskisi noin 20%. Ja se on huomioitu tässä kattilan kohdassa. Viime viikolla oli jäteessä, että Samanko Kansa Saarijärveltä on ilmoittautunut halukkaaksi tulla osakkaaksi tähän yhtiöön. Ja erittäin järkevänä nähdäänkin se. Aikataulusta ja etenemistä sen verran, että tässä niin kuin sanoin, niin omistajaohjauspäätöksiä odotetaan aika rivakalla tahdin. Joensuun on valmis tekemään huhtikuun puolessa välissä oman päätöksen. Joensuun kaupunginhallitus evästää, siellä asia ei mene valtuustoon. Omistajaohjauspäätös tulee hallituksesta. Jätee kukko samoin huhtikuun aikanaan tekemässä. Savonlinna huhtikuun 16. päivä ovat valmiita antamaan evästyksiä omille yhtiöille. Kesäkuun mennessä aika pitkälle ollaan ja sitten selvinnyt, että osakassopimuksen ehtoja. Minä korostan vielä, että tämä AI-sopimus on neuvottelu aikomus, jossa jatketaan asiaa eteenpäin viemistä. Osakassopimuksen tulee sellaisen kaiken määrin, mitä tämä on. Ihan lyhyesti taloudellisia vaikutuksia. Projekti ja rakentamisen aikaiset työpaikat on 120 henkilötyövuotta. Sitten aika merkittävä seutukunnallinen vaikutus on keskisen jätehuollon hallussa oleva kaatopaikka, jossa on tällä hetkellä ongelmallinen kaatopaikan oikeus tai lupa, kun sitä halutaan nimittää. Tämä tarkoittaa sitä, että se kattilasta vapautuva tuhka, joka on ongelmallinen, että on 20 tonnia vuoteen, niin sen liikevaihdollisesti sen käsittely on noin 1,5 miljoonaa. Erittäin merkittäviä lukuja. No tietysti toinen kaikkia seutunnan asukkeita koskettava asia on se, että jos tämän laitoksen jätteet kuljettaisiin Oulu, Kotka, Tampere seudun, niin tarkoittaa kuljetuskustannuksia 400 000 € vuotta. Joka näkyy keskisen jätehuollon liikevaihto, jos on 2 miljoonaa, niin siinä tulee käytännössä 500 päällekustannuksia, mutta näkyy kyllä jokaisen jätelaatikossa. Ja tietysti kokonaistyöpaikkavaikutus on merkittävä. Mutta lyhyesti vielä se, että meiltä odotetaan ratkaisuja. Tämä on ollut sillä tavalla vähän haastavaa, että aika usein on törmätty siihen vaihtoehtoon, että onko varkaus tosissaan vai onko tämä vähän niin kuin keino peijätellä hintoja johonkin suuntaan. Nyt on varmaan tullut näiden vaihtoehtoja. Kiitoksia selvityksestä ja onko Kuroselle tai Lehtoselle kysymyksiä? Timo Suhonen. Joo, Kuroselle kysyisin sen asiaa, kun olet kuitenkin nyt lokkamies tässä hankkeessa ja Arto ollaan tuttumaan parinkin kertaa meidän. Se seminaari on täällä viime viikolla, niin se on asia, että tästä ollaan materiaalia riippuu tästä hankkeesta jonkun verran, kuitenkin se on keskeisiä asioita, mitkä on epäselviä. Niin sitä on sinullekin, että
miksi ei ole tehty riskiarviota esimerkiksi jätteen määrän saannin osalta ja laatua? Koska ne vaikuttaa kuitenkin kokonaisuudessaan tuohon hankkeen kustannukseen ihan merkittävästi. Eli tämmöistä riskianalyysiä ei ole pysty vaikuttamaan. Joo, kiitoksia. Oikeastaan riskianalyysi on tällä hetkellä se, että jäteyhtiöt kirjoittaessa osakassopimusta sitoutuvat vastuullisesti tiettyyn jäteen määrään, minkä perusteella tämä laittaa liikkeelle. Niin kuin tuossa äsken mainin, niin täällä oli jo sitä lukuja, että jätekukko on puolittanut jäteen määrä 50 000 40 000 tonnia liikkeelle, että on varastuksi, että jos meidän kielet, jos erosiokäyttö lisääntyy, niin jäteen määrä pienenee, mutta ei ole laitoksille ongelmia. Säilyy se, mitä ollaan kaikki kuviteltu jo, mistä sitä lähdetään liikkeelle, eli keskikertaisesti tai leijutekniikalla toivon kattila, niin tämä jäte vaatii esikäsittely joka tapauksessa. Ja esikäsittely laitteista on näissä viimeisissä. Joo, ja tosiaan korostan, että tässä vaiheessa niin tulettaa jäädä selkeä kysymys, että tämä sitten enemmän, eikä tässä sisältö, että tämä oli joku pitikin, mutta ihan kun täällä on pitkä puheenvuorollista, niin korostan. Kysymyksiä, mutta ei mielipiteitä, mutta me voidaan vääntää sitten sen jälkeen, kun niin sanotut esteelliset tästä poistuu. Mutta tämä oli selkeä kysymys, niin juuri kommenttiin edelliseen vaan ihan jatkoon. Ja tämä oli repliikki Pasi Paanen. Arvoisa puheenjohtaja, tuossa on jälkeen niin arvioitu lämpöarvo 9,6 megajoule kiloa, ja se on tuollainen taulukkoarvo, eli jätteen laatu pitäisi olla ihan pohjimaan tuossa. Minä laskeskelin tässä ennen seminaaria ja ainakaan tässä ei ole liioiteltu. Jos siinä tapahtuu silleen, että tulee tästä esimerkiksi rakennusjätettä polttaa, niin siitä sitten tulee ihan eri tavalla, että siitä tulee 13 megajoule kiloa. Eli tämä pitäisi olla pohjimaan siinä, mitä jätteitä on poltettu miljoonia tulee maailmassa. Missä oli kysymys? Tämä oli vaan tuohon tavallaan tähän Janneen liittyen vielä. Okei. Eli sitten Ilmari Antti. Lämpöenergian hintakehitys on minua, että keskimääräinen lämpöenergian hintakehitykseen Suomessa, ja tässä on nämä kaavat. Mistä te nämä kaavat olette löytyneet, koska energiateollisuus ei minkäänlaisia keskitilastoja näistä muodosta? Olisiko Arto varmaan voi tulla? Arvoisa puheenjohtaja, niin kaava oli tähän aiesopimukseen laitettu, mikä tulee osakassopimukselle vielä auki. Viimeisenä keskustelut on ollut sen mukaan, että se lähtötaso, joka on siellä mainittu, pitää. Herra puheenjohtaja, tässä asiassa on pitkään käyty, niin kuin tänäänkin ennen tätä keskustelua, niin näitä teknisiä asioita läpi. Sosiaalidemokraattinen valtuustoryhmä haluaa nyt muutaman näkökohdan tähän vaiheeseen tuoda esille. Ensinnäkin 24.10. tähän kaupunginvaltuusto asetti jatkovalmistelun pohjaksi tietyt peruslinjaukset, ja sosiaalidemokraatit pitävät niitä kyllä edelleenkin sellaisena poijuna, joiden mukaan tietysti hanketta kokonaisuudessaan on edistettävä. On myöskin selkeästi tullut tiettyjä ongelmia esille, mutta tämä koko kuva pitää tietysti pitää mielessä. Ensinnäkin Varkauden osalta tietysti tähän kokonaisuuteen liittyy, kun niitä kolme päävaihtoehtoa mietitään, on tietysti suuri kysymys Varkauden metsäteollisuuden toimintaedellytyksiin liittyvät näkökohdat. Ja toinen sitten Varkauden globaalin energiaosaamisen vahvistamisen näkökohdat. Ja näiden yhteensovittaminen ja plussien ja miinusten läpikäyminen ei ole mikään itsestäänselvä asia, vaan tässä todella voi perustella myös monenlaisia muitakin lähestymistapoja kuin esimerkiksi mitä kaupunki. Joo, arvoisa puheenjohtaja, arvoisat kollegat.
myös jätteen poltto sopimuksen takana. Perussuomalainen valtuustoryhmä hyväksyy yksimielisesti ekovoimalaitoksen aiesopimuksen. Ja tämä vaikuttaa just niin kuin tässä on käyty keskustelua, tämä 2016 tuleva laki, mikä velvoittaisi varkauden siirtämään tahansa sitten jollekin muualle. Ja just jos nyt kuuntelin, että 500 000 tulisi meidän tällä jätelaitoksella, niin kyllähän ne varkautella ne veronmaksia joutuu niitä jätemaksuja maksamaan. Ja sitten työpaikat, kun Timo täällä puhuu tästä tuuraisesta, niin huolestuttava uhtinen tuli, kun pantiin meidän Kelan ja Solidiumien valtion rahat Kiinaan. Niin Karvinen ilmoittaa, että hän ei takaa muuta kuin Imatralla ja Oululle varmaan tulevaisuuden. Ja nyt tämä päätös on meidän omissa käsissä, me ollaan aloittava tanssikari, niin kyllä meidän pitää ihan oikeasti uskaltaa lähteä tähän vaihtoehtoon. Jos tässä vielä asumista ja hosteliinissa on niitä työpaikkoja tässä vaihtoehtoja, niin nämä meidän, kun saatiin tämän vesilaitoksen, nämä meidän syöpärät laitettua, niin se vei 12 miljoonaa valtionosuuksia. Ja aika huolestuttavaa varmaan Kari tietää, että 2 miljoonaa on menossa hallituksen kanssa syksyn aikana näitä hyvää tukia lisää. Että uutta työtä, uutta innovaatio, ja jos siitä vaikka teollisuusmatkaa voi saada, päästään kyllä. Ei muuta. Kiitoksia. Repliikki Timo Sulmasta. Sitten Kaisa Rokkonen. Herra puheenjohtaja, tästä ekovoimalaitoksesta eli jätteenpolttolaitoksesta on tehty aika perusteellinen selvitys minun mielestäni ja varmaan monen muunkin. Mutta kyllähän sitä vielä on monia siinä on vielä monia kysymyksiä auki. Hyvä, että selvitys on tehty. Siihen täyttäisin silloin lokakuussa valtuustossa, että ei lähdetä soitellen sotaan, vaan on katsoa ja harkita. Ja siellä on muun muassa nämä hintasuhteet auki, että mitä tämä tulee maksamaan, tekniikka on auki, riskejä on olemassa ja muutoksia varmasti tapahtuu. Mutta koska tämä on vain aiesopimus, niin keskustan ryhmä hyväksyy tämän. Siinä voi viivästyksiä tulla ja sen takia on äärimmäisen tärkeää, että meillä on varasuunnitelma, mutta tämän valtuustokeskustelun perusteella niin en usko, että naapurikuntien tarvitsee hirveästi miettiä, että onko Varkaus tosissaan tai olemmeko tämän asian takana.
sen takia tämä keskustelu on erinomaisen hyvä. Päätän keskustelun pykälässä 19 ja todetaan, että kaupunginhallituksen päätös on tullut valmiston päätöksen. 20 lausuntopyyntö valtiovarainministeriö ja avaa keskustelun. Pasi Pannanen. Arvoisa puheenjohtaja, tässä kunta kannattaa, niin ollaan piirtämässä monellakin tapaa uudestaan ja on mitä erilaisimpia mielenilmaisuakin jo tässä saanut uutisissa nähdä. Mutta yksi asia, mikä tässä nyt kuitenkin tällä hetkellä niin todennäköisesti tapahtuu, niin on se, että tämä kuntakartta on muotoutumassa tämän hetken käsityksen mukaan niin, että esimerkiksi käsitys siitä, kuinka sosiaali- ja terveyspalvelut järjestetään, niin sitä ei ole vielä millään tavalla käsitelty. Ja kun tätä kuntakarttaa lähdetään tässä Varkaudenkin seudulla uudistamaan, niin perussuomalaisten ryhmä on ehdottomasti tällaisen kuntien liittymisen kannalla ja nimenomaan korostetaan sanaa vapaaehtoisen liittymisen kannalla. Laskeskelin tuossa ja ryhmän kanssa pohdittiin tätä, että minkälainen vaikutus on, kun vähän suurempi vaikka Varkauden kokoluokkaa oleva kunta ja sitten semmoinen 4000 asukkaan pikkuinen kunta liittyy yhteen ja otin tuohon kaksi keissiä ja tämmöisenä matemaattisena harjoituksena. Jos ajatellaan, että tällä isommalla 23 000 asukkaan kunnalla on 1800 euroa velkaa per asukas ja sitten on tämmöinen 4000 asukkaan kunta, jolla on 1300 euroa per asukas velkaa, niin tämä velan muutos sitten tilanteen jälkeen niin näille 23 000 asukkaan osalta on -4%. Mutta se mitä tässä on niin kuin järisyttävänä ja tavallaan näiden 4000 liittyjän kannalta, niin on tämä velan määrä kasvu 32%, 33%. Eli kun näissä liittymisissä ollaan myönteisesti tämän Soisalon ja tässä Varkauden Leppävirran Joroisten Heinäveden liittymisen kannalla, niin me halutaan korostaa sitä, että me halutaan, että tämä peli on myös rehellistä. Nämä asiat on tuottava julki, koska ei tämmöisiä niin kuin liittymisiä tehdä ihan niin vaan, että siellä ihmetellään, että miksi toi pienempi kunta ei halua liittyä esimerkiksi velkaisempaan suurempaan kuntaan. Koska se on tämmöinen matemaattinen tietynlainen jo mahdottomuus. Se, että jos tämä asia menee sitten toisinpäin, niin tietysti siinä on myös myönteisiä vaikutuksia, eli velkainen pienempi kunta tietysti kokee houkutukseksi liittyä tuota niin tämmöiseen vähävelkaiseen suurempaan kuntaan. Silloin siellä se velan määrä putoaa, mutta ei ihan yhtä radikaalisti kuin tuossa tapauksessa, että se suurempi kunta, johon se pieni kunta liitetään, niin on sitten se velkaisempi. Ja tässä tapauksessa niin tämä meidän taloudenpito täällä Varkaudessa, jos me ajatellaan näitä kumppaneita saada ja liittymisiä, tämä ilman pakko, niin vaatii sen, että meillä on tiukka taloudenpito ja tämä velka-asiat myöskin katsotaan sitten edelleenkin. Ei missään tapauksessa tarkoitus antaa mokon karata käsistä. Se, että onhan pienempi kunta sitten liittyy tänne, niin kuin Kannanlammin tapauksessa kävi, kyllä ne palvelut sitten sieltä reuna-alueelta karsitaan. Ja jos kaksi velkaista kuntaa liitetään yhteen, pieni kunta velkaisempaan suurempaan kuntaan, niin mistä ne palvelut karsiutuu, niin ainakin tämänhetkinen todellisuus on osoittanut sen, että sieltä reuna-alueelta ne palvelut karsitaan ja ne keskitetään tähän suuremman kunnan alueelle. Jouni Parkman on todennut muun muassa, että tässä ei ole kyseessä mikään säästöprojekti, eli tällä saataisiin aikaiseksi kunnissa jotakin säästöjä. Ja se, että tässä niin kuin haettaisiin jotain säästöjä sitten, niin ihmetyttää tietysti, että jos velkaisia kuntia, niin pakkohan niiden on säästää ja leikata, niin kyllähän tämä todellisuus kuitenkin sellainen on, että kun tätä kuntauudistusta lähdetään tekemään, niin minäkin toivon, että Varkaus on myönteisellä tavalla tässä mukana ja ymmärtää, että tällä tahtotilaa on hakea näitä yhteistoiminnallisuuksia ja sitten myöskin niin kuin ihan tämmöisiä liittymisiä. Se, minkä kuitenkin haluamme niin kuin tuoda, niin kaiken pitää olla myös rehellistä ja semmoinen reilu peli niitä pienempiä kuntia kohtaan, jotka ovat liittymässä yhteen meidän kanssa, koska sellainen peli ei kyllä käy, että ei mua syrjä kyllä ajetaan sellaisen tilanteeseen, että palvelut on tässä meidän jossakin kuntakeskuksessa pelkästään. Repliikki Mika Heimonen.
Kiitoksia Pasi Paanre, tapahtumakaupin analyyttisesti tätä asiaa käsitteli. Tuo vaan se huomattaa, että vaikka tuo velkaisuus on tärkeä asia, kun kuntien taloutta katsotaan, niin se toinen puoli, eli varallisuus on tullut. Eli paitsi se, että kunnilla voi olla paljon velkaa, niin se voi olla merkittävä varallisuus, niin nettovarallisuus on tietysti tärkeä näkökulma. Tämä on tullut vaikka Heinonen osalta esiin. No joo, eli Riitta Markkaruus. Hyvä puheenjohtaja, läsnäolijat. Täytyy vähän muistaa näissä liikotuksissa, kun tuli mainittua, tai ensimmäinen mainitsi, että on erinäköisiä velkoja ja on olemassa investointia, investointivelkaa ja työmävelkaa, ja sitä työmävelkaa ei saa tehdä. Eli käytetään enemmän tietoa tai investointia, joudutaan hyvin usein perheessäkin tekemään velalla, että siinä ei mitään pahaa, jos ei investoinnista järkeviä investointeja täytyy tehdä joissain kunnissa, joka sillä tavalla, että ei ole velkaa, koska ei ole investoinut, eli esimerkiksi infraa. Sitten kahdenlaiseen asiaan, tässä selvityksessä osio 4, kohta 2, mistä ajankohdasta lukien kuntaliitokset voitaisiin toteuttaa alueella, joku vastaus, että vuodesta 2017 lukien. Ja minun mielipiteeni on kyllä, että pitäisi olla viimeistään 2017 lukien. Tässä taas, jos on tulossa järkeviä kuntaliitoksia, niin niitä ei kannata siirtää. Mitä pikemmin, mitä aikaisemmin tehty, sen paremmin. Kaikki, jotka ovat tutustuneet näihin kuntien tulevaisuuden lukuihin, niin tietävät, että nämä ovat väistämättä edessä näin kuntaliitoksissa. Ja niitä nimenomaan pyritään turvaamaan palvelut, jotka muussa tapauksessa sieltä syrjäkyvintä lähtevät joka tapauksessa pois. Näillä pitää turvata palvelut jokaiselle kuntalaiselle. Ja tämä on sellainen kysymys oikeastaan, että miksi tässä on vasta 17 alkaista, koska siinä perustelussa sitten, joka on seuraava kohta, niin ei mainita esimerkiksi Joroista ollenkaan, joka on mielestäni sellainen kunta, joka tässä on tiedä. Aloittaa sellaiset kuntaliitosneuvottelut Joroisen kanssa, niin kuin näiden kaikkien muidenkin kuntien kanssa pitää aloittaa neuvottelut. Tänään pitää kaikki tehdä nopealla aikataululla, mitä pikemmin sen paremmin. Ja joka puheenjohtaja erikin. Joo, puheenjohtaja. Oikeastaan tuossa äsken kuulussa kommentissa ei ole mitään ristiriitaa vastauksen kanssa. Tässä on lähdetty siitä, että sitä Pieksämäkiä myöskin tavoitteena. Tiedetään se Pieksämäen vastaus ja tämä perustelu liittyy siihen, että on kaksi kaupungin keskusta samantyyppistä, että voi olla, että ennen sitä 2017 ei saada mitään aikaa. Mutta on selvää, että jos niin kuin tuossa myös viitataan, että kun Joroiden selvittelyiden mukaan näyttäisi olla vankkaita selvityksiä ja varkausselvityksiä, että tämä aikana tulee selvityksestä liitos, niin sehän voidaan osoittaa aikaa. Ilman muuta tämä vastaus pitää sen sisällä. Mutta se on aina, kun lähdetään isompaa kiitosta. Joo, tässä ministeriön kuntakierroksella niin Varkkauden osalta tuotiin selvästi esille se, että meillä on halu keskustella ja valmiudet liitoksiin hyvinkin nopeasti, mutta lähinnä ajatus siitä, että vaikka Sulhanen kuinka kosii, jos morsian ei ole valmis, niin liitoksia ei tapahdu. Ja siinä varmasti haluttiin myös siinä ja halutaan tässä meidän vastauksessa se, että me emme myöskään kuvittele, että tämä niin sormien napsattuna tapahtuu pelaan. Varmasti valmiudet ja ennusko, että se on jäänyt epäselväksi. Pekka Hitoverpiikki. No joo, se on vapaaehtoisuus antaa mahdollisuuden mukaisesti, että se tarvitsee ainakin heti, jos kuntaa löytää, että eihän se siinä, mutta tuo viimeistä on ihan oikeasti hyvä laittaa tuon takalaudun takia, että tulee nämä varsinkin esiin ottamat nämä sosiaali- ja terveyspalvelut. Kaikki voisi sitä alkaa huomioon. Tuo on kaikki pysteriastuma, se tulisi Leppäivillä 2014 viimeistään. Eli nekään ei vielä ole siinä mukana, että jos tässä sairaanhoitoa halutaan kehittää täällä toisaalta, mikä nyt on meillä ollut tällainen hyvä keskisavusta muuttuvuus, että sen voisi jakaa ja voisi ajatella, että tässä tämä terveyskeskuspalvelu voisi täällä keskittyä ja kasvaa isommaksi. Ja erikoissairaanhoito, jos tarvitsee olla, että se valtio maksaa, niin täällä menee kohta yli. Repliikki Russo. Olisin kysynyt tuolta kaupungilta, että onko tämä mitään estettä, ettei se voi lukea. Joo, kaupungilta. Joo, puheenjohtaja ei ole tietenkään
päivästä, että voi lukea viimeistä tai muuta. Se ei ole sitä. Asukas samastuu siihen alueeseen ja sen alueen palveluihin, ei niinkään sitä kuntaa, missä hän asuu. Minusta pitäisi enemmänkin selvittää, mistä löytyy kullekin alueelle kuntapalvelut ja kuntapalvelujen rahoitus. Samalla tavoin, kun yritykset tarvitsevat kassavirtaa tuotteidensa ja palveluidensa tuottamiseen, myös kunnat tarvitsevat verotuloja palveluiden tuottamiseen. Vaikka me kuinka huudamme kuntauudistuksen myöstä eri palvelutarpeita, ja vaikka meillä olisi kuinka paljon työvoimaa kuntapalvelujen tuottamiseen, on aina pakko kysyä, mistä löytyy rahoitus. Meidän alueella palvelutarve kun on entistä enemmän vanhuspalvelujen tuottamisessa, mutta myös varhaiskasvatuksen ja perusopetuksen tuottaminen on osa elinvoimaisen kunnan palvelurakennetta. Olen selvittänyt, mistä meille saadaan verotuloja. Tällä hetkellä ajatellut Keski-Savon kunnat käyttävät palvelujen tuottamiseen verotuloja seuraavasti. Varkauden kuntavero, kiinteistövero ja yritysvero osuus oli vuonna 2010 noin 3150 euroa asukasta kohti. Ja valtion veroista saatu osuus oli vain 1645 euroa asukas. Kun verrataan muita Keski-Savon kuntia, niin vastaavat luvut ovat seuraavat. Pieksämäellä kuntaveron osuus on 2940 euroa ja valtion osuus 2060 euroa. Leppävirralla 2830 euroa ja valtion osuus 2180 euroa. Joroisessa 2680 euroa ja valtion osuus 2060 euroa. Sitten tämä surullinen Heinävesi, verotulo 2770 euroa ja valtion tuloveroosuus 2980 euroa asukasta kohti. Eli me varkautelaiset elätämme heinäveteläiset. Minusta nuo luvut ovat todella huolestuttavia myös meidän kunnan osalta. Vaikka naapurikunnat ja osa meistäkin puhuu kuntapuheenvuorossaan, kunnilla menevän nyt hyvin. Ilmeisesti kunnilla ainoastaan niillä 20 kunnalla, jotka rahoittavat muiden 300 kunnan verotulot valtionavun kautta, menee hyvin. Keski-Savon kunnat saavat yhteensä kunnallisen kiinteistö- ja yhteisöverotuloja vajaa 190 miljoonaa euroa ja valtionapuja yhteensä noin 130 miljoonaa euroa vuodessa. Tuosta laskien keskimäärin kuntaveroja on asukasta kohden 2990 euroa ja valtion keräämiä veroja tuo joroslaisten 2060 euroa asukasta kohden.
Tämän verotulojen vääristymän takia on oikeasti kysyttävä, onko kuntaliitosten aika nyt vai tulevaisuudessa, jos ja kun valtion velkaantumista vastaan on taisteltava. Suunnittelemmeko kuntauudistusta itseämme varten vai tulevaisuutta varten? Tuota meitä on syytä pohtia. Kiitoksia, varapuheenjohtaja Rehn. Tapauksessa siellä Ylänin rivejä sanotaan, ministeri on ilmoittanut, että nyt valmistellaan paras lain korvaava rakennelaki ja sosiaali- ja terveyspalvelujen rakenteiden koskeva esitys kuntien valtionosuusuudistus sekä kuntalain kokonaisuudistus. Tällaiset on vasta tulossa. Kuinka te voitte kuvitella, että kunnat pystyisivät tekemään päätöksiä, kun nämä on vasta tulossa? Nämähän pitäisi olla etukäteen tiedossa. Ja samoin valtionosuusmuutokset ja muut. Ja tässä yhteydessä sanon vain sen verran, että keskusta kannattaa vapaaehtoisia kuntaliitoksia, mutta eikö niihin pidä hypätä ihan silmät sumussa. Pitää tietää, mitä on tulossa. Ja sitten kun tällä seudulla puhutaan kuntaliitoksista ja kuntaliitoksen vastusteista, niin minun mielestäni niissä puheenvuoroissa on käytetty sellaista kieltä, sellaisia sanontoja, jotka ei ole mitenkään innostuneita lähialueen kuntien liittymään paikkauteen. Minusta kannattaisi käyttää noissa puheissa hieman kohteliaampaa kieltä, eikä esimerkiksi ikärasismia, neuvoksia tyrmätä ihan perusteella. Samoin se, että nämä pikkukuntien asukkaat ja päättäjät lennetään hevosvetoisen aikakauden ihmisiksi. Eli ihmisiksi, jotka joutuisivat tuonne romukoppaan. No sen verran sanon, että varmaan siitä syystä, kun pojalla on hevonen, että en muista yhtään hullumpaa ole, jos on hevosvetoisen aikakauden käsityksiä, mielipiteitä, arvoja. Että jotenkin täältä huostuu sellainen, niin kuin, että pakolla pitää teidät saada tänne, te tyhmät, ymmärtämättömät. Ja tämä ei ole hyvä tekniikka kuntaliitosten ajamiseksi. Pitäisi olla viisaampi puhuessa. Ja ennen kaikkea minua se vastuu Esa Tuomisen puheenvuoro, että surullinen heinävesi. Me elätämme heinäveteläisiä. Itse olen asunut siellä yli 25 vuotta ja toiminut muun muassa kunnallisuuden puheenjohtajana. Enkä olisi sieltä muuttanut tänne, ellei täällä olisi ollut tuolla syrjäkylällä kokonapetolla mahdollisuutta elää hevosvetoista aikakautta. Niin. Ootte kun mennään hevoselle seuraava innoissa. Olen kotiinsaan. No, leikki sikseen, mutta se, että täällä sanotaan, että me elätämme heinäveteläisiä, niin minusta se on suoraan sanottuna loukkaus. Tällaisia puheenvuoroja ei pitäisi käyttää. Ja heinävesi ei ole mikään surullinen. Heinävesi on iloinen pitäjä iloisessa Itä-Suomessa. Ja minulla kyllä siihen liittyy niin tällaista muistuttavia. Toivoisin, että siellä pärjättäisiin jatkossa. Tosi paljon. Puheenjohtaja, tässä on ihan tämä viimeaikoinen kehitys kuitenkin, ja tämä keskustelukirjoitus sieltä vielä tuomaan esiin sellaisia asioita, kun täällä nyt kuitenkin tasavero Suomessa uppaa valtaamaan alaa, eli täällä kuntaverojen nosto tulee monille kunnille eteen valtionosuuksien leikkauksien takia. Alvin korotus tulee tämmöisenä tasaverona, ja lisäksi meillä vaikallisessa vielä tämä vesiyhtiön lainat Varkauden kaupungille, niin ne laskutetaan vesimaksussa. Kaikki tämä kohdistuu tämmöisiin niin kuin pienituloisiin erittäin vahvasti, koska ne on niitä perustarpeita, mihinkä tämä maksut ja verojen korotukset koostuvat. Tämä on aika huolestuttava kehitystä tässä Suomen maassa, jossa tämmöinen salailu tiettyjen laskelmien ja verovaroihin liittyvien asioiden osalta on tullut osaksi tätä näennäisdemokratiaa, mikä tässä yhteiskunnassa on kehittynyt. Eikö tätä pienituloisempia rokottavaa kehitystä voida pysäyttää edes valtakunnallisella tasolla? Entä tämä meidän lähidemokratian säilyminen tällaisten suurien kuntien osalta? Puhu
Pykälä 21, soten Keski-Savon yhteistoiminta-alue, oma keskustelu. Esa Tuominen. Pykälästä. Valtuuston päätöksessä. Pykälä 22, kulttuuri-, liikunta-, nuorisopalveluiden yhdistyminen, siihen liittyvä johtosäännön tarkastaminen, oma keskustelu. Keskustelu päättyy. Pykälä 23, kulttuuri- ja vapaa-käyttäjän viran perustaminen, tämä on keskustelu. Jyrki Halla. Arvoisa puheenjohtaja, sillä tulee olla muuttaa. Eli kiinnittää sitä ihan huomioon, että kun sen alunperin oli esityksenä tämä alueen sektorin johtajan, jossa minä hankin itselleen omalle sektorille johtajaa ja olen katsonut siinä koulutustavoitteeksi ylemmän korkeakoulun tutkinnon. Ja olen arvioinut itse, että hän tarvitsee siihen henkilön, joka on ehkäpä sitten hänen arvioinsa mukaan se riittävä koulutuksen omaa. Niin nyt me kyllä täällä päätöksellä kävelemme aika rumasti minun mielestäni niin johtavaviranhaltijan esityksen yli. Mutta en muuta sano kuin, että en pidä tätä kuljilla jo. Ja keskustelu päättyy, sitten on päätetty. Pykälä 24, karikäyttäisen eroannus. Ja kaupungin hallituksen esitys on, että valtuusto myöntää eron Kari Kärkkäiselle valtuuston jäsenyydestä. Ja varsinaiseksi jäseneksi kutsutaan Markku Kujanpää. Keskustelu päättyy. Pykälä 25, valtuuston ja kuntalaiset aloitteet, oma keskustelu. Ja jäädään itsensä, eli Timo Suhonen. Ja täällä on nyt tehty esityksiä näistä muutamasta aloitteesta, että ne palautettaisiin kaupunginhallituksen käsittelyyn. Ja tuosta en nyt ihan saanut selvää, että oliko Rantulan esitys se vai oliko se kysymys. Ja että ihan esittää niin, että palautetaan vaan kysymyksiä, että mitä se jaksaa, mutta en tiedä, onko tulkita niin oikein. Karikäinenkin on tässä kuitenkin esittänyt tämä neljä aloitetta, eli 668, 882, 20, tämä taitaa täällä 281, joihin Rönnämäki, Pulliainen, Suonen ja Rantula ovat viitanneet, niin palautettaisiin kaupunginhallituksen käsittelyyn. Ja tulkitsen niin, että tämä on esitys ja tästä äänestettäisiin niin, että jaa olisi kaupungin hallituksen esitys ja ei olisi Kari Rajamäen esitys. Eli jaa kaupungin hallitus, ei Rajamäki. Ja äänet on kaupattu. Jaa-ääniä 19, ei-ääniä 22, eli Rajamäen esitys. Lista on käy ja on jätetty yksi aloitepuheenvuoro.